go! Täältä yks pois. Tää tuo kaveri! Lähtikö sulta? Joo. Oho, kato! Mä ajattelinkin, että hita, mistä hitosta lensi jotain mustaa? Sä osuit siihen. Aha, joo, okei. Meni halki. Mitä hemmet? No joo. Ei huono. Mä otan 7, 8, 9, 10, 10. Kaksi tippunut tuossa. Ei no kyllä, ota nää meitä. Granaatti! Kymmenen. Punainen. Punainen. Yksi. Ulko äijä. Osuma! En käy sinä aloittaa lahtena. Osuma! Katsokaa! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Punainen. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Punainen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Punainen. Osuma! Tippunut! Hei, sä voit tulla nostaa meitä, kun kaveri kattoo tonne. Kato, me ollaan tippunut. Mä tiedän. Onks se tuolla? Joo, hän on tippunut. Tuolla kaukaisen pinon takaa yksi ja sitten näitten kolmen valkoisen kontin takaan toinen. Siinä on yksi ratoja. Joo, siinä on pari ja tuolla kauempaa vielä yksi.
Tuosta ei tietoa tuosta. Mä koitan mennä tää appolle. Pysykö hengissä? Punainen, punainen. Punainen, punainen. Jes, hyvä, joo. Siellä on kaksi äijää siellä. Iso. Kaksi. Tuon kolmois L:n takaa ja sitten tän ison kasan takaa tässä keskellä. Sen takaa. Osma! Sä osuit muhunkin. Jää sinne, jää sinne. Joo, hän on pudonnut. Mä olen vielä tippunut, mut ei voisi niin väliä. Mä luulen, että jos siellä on yksi tippunut vielä, niin sit se on siinä. Thanks, yes. Se oli tippunut kanssa yksi kaveri. Täällä ei ollut, joo, hän, juu, ei ollut enempää kuin nää kaksi. Se oli varmaan siinä. Peli ohi! Peli ohi!